Hurrikaani Loimaan päävalmentaja Ville Kakko, toinen finaalipeli, ensimmäinen Kokkolassa pelattuna. Tigerit voitti tämän pelin 3-1 ja tasoitti voitot nyt sitten 1-1. Aika hieno lentopallonäytelmä, vaikkakin teidän kannalta te hävisitte, mutta muuten hieno lentopalloilta. Joo, kyllä totta kai. Tällaiset yleisömäärät ja yli 3000 ihmistä hallissa ja hyvä meininki päällä, niin ei sitten jäänyt puuttumaan tosiaankaan kuin se voitto meiltä. Mutta tämä urheilu, jommankumman pitää voittaa, jommankumman pitää hävitä. Tänään me hävittiin ja katse suunnataan kohti huomista ja taas tavoitteena on voittaa ottelu. Kokonaisuutena voittiko sinun mielestäsi tänään se parempi joukkue? No joo, kyllä voitti. Et kyllä se mun mielestä, voi sanoa, että joka ottelu voittaa parempi joukkue. Et hyvin harvoin tuurilla voitetaan. Sitten kun on hyvä joukkue ja parempi joukkue, niin sit sitä tuuriikin on pikkusen matkassa. Et se kuuluu urheiluun. Ja Ville Kakko, noin kokonaisuutena, mihin tämä peli tänään tiistaina Kokkolassa ratkesi? No varmaan siihen, että meidän alkumeen vastaanotto oli pikkusen vaikeuksissa ja kokonaisuutena meidän hyökkäyspeli oli tänään pikkusen meidän normaalitaso alempana ja ehkä kotijoukkue pieni boosti kotiyleisö edessä oli sitten se ratkaisemin, varsinkin tähän neljännen erän loppuun. Tämä on tällainen tämä sarja, että voi olla, että kotiotteluihin ratkee, mutta ei me mennä ihan niin pitkään. Huominen on kumminkin ja kyllä me lähdetään huomista taas voittamaan. Siinä vähän Tigeri näytti kovaa kanttia kieltämättä siihen neljänteen erään. Että teillä oli aika vahva ote jo siihen erään, mutta Tigeri tuli sitten lopussa aika kovaa. No joo, se on näin, että siis saattaa monta kertaa lentopallootteluun, niin yksi pallo saattaa kääntää sen erään suunnan, että siihen asti vietiin. Mä en muista mikä se ensimmäinen pallo oli, mistä Tigerit sai boostin päälle, mutta monta kertaa se on näin, että sitten varsinkin kotihallissa niin semmoinen tietynlainen rentous kautta aggressiivisuus siihen pelin loppuun, niin monta kertaa ratkoo sitten niitä eriä. Tämä taistelu on päättynyt, Tigerit voitti ja tasotti voitot, mutta sota Suomen mestaruudesta jatkuu sitten jo keskiviikkoiltana täällä Kokkolassa. Hyvin pikainen valmistautuminen, varmasti tuo kova lattiakin teettää sitten oma osansa, että täytyy erityisen tarkasti sitten tehdä nämä palauttelut. No joo, kyllä se tietysti on urheilijoille kova paikka, kun lattia on pikkusen kovaa. Että täytyy nyt toivoa, että joka herra niin meiltä kuin vastustajaltakin pystyy kumminkin valmistautumaan ihan täysin huomiseen peliin, ettei tule sellaisia ongelmia. Että se on, urheilullisesti haluan kumminkin tämän sarjan niin kuin ratkoa puolin ja toisin. Niin huolelliset tosiaan venyt ja kylmät ja muut systeemit ja palauttelut ja huomista kohti. Yleisöä Kokkolajahallissa 3300 ja risat. Mitä sanot tuosta yleisöstä nyt? Pääset kommentoimaan vastustajan kannattajia. Joo, ihan loistava yleisö. Täytyy totta kai olla niin kuin vastustajavalmentajana ylpeä kotijoukkojen yleisöstä ja antaa sinne täys niin kuin tunnustus. Että hieno ja uskon, että huomio ihan samanlainen. Totta kai se ei varmaan huomiseksi tule vähenemään se porukka. Voi olla, sitä vähän enemmän ja tämä oli esimakua nyt sitten huomista varten. Ja teillä on varmasti taktiikataulussa semmoisia piirroksia, että pyritte sitten kaikin keinoin tuon yleisön hiljentämään sitten keskiviikon pelissä. No joo, kyllä se tietysti ajoittain tuolla näkyy myöskin se, että oma peli pystyy vaikuttamaan hiukan siihen yleisön niin kuin reuhumiseen ja sekin on ihan inhimillistä, että ei yleisö jaksa ja kotijoukkuet kannustaa ihan joka hetkellä, mutta sitten totta kai kun tulee pisteputki ja kotijoukkuja kulkee, niin silloinhan se yleisö syttyy. Että me yritetään huomenna hiljentää sitä hiukan enemmän kuin mitä tänään onnistuttiin. Tällaisen pelin jälkeen kuinka nopeasti tulee uni silmään? No sitä on vaikea arvioida. En mä tiedä, mulle paljon eroa niin kuin voitto- tai tappiopelit. Se tässä väliin vähän ihmetyttääkin, että miksi tätä hommaa tekee. Et kun ei se vaikuta siihen uneen mitenkään. Ja ajatukset pyörii siellä pelissä tietysti ja seuraavassa pelissä. Ja sekin on niin kuin mun mielestä faktaa, että vaikka oltaisiin tänään voitettu, niin huominen peli on ihan samanlainen tapahtuma. Se on huominen peli ja se, että tämä peli ei niin kuin merkkaa huomenna enää mitään. Oltaisiin päästy 2-0 johdossa, jos olisi voitettu, mutta se, että huomisen peli häviämällä olisi ollut 2-1 ja huomenna taas, jos voitetaan, niin tilanne on taas 2-1. Ei se niin kuin, siinä mielessä tämä ei muuta nyt huomista oikeastaan mihinkään suuntaan. Huomenna lähdetään taas uudestaan.